Hyvät vanhat ja nuoret ystävät, päivän teksti on tänään hyvin ajankohtainen. Siinä puhutaan juhlien järjestämisestä. Se koskettaa teitä monia, nuorten vanhempia, jotka olette järjestämässä kuluvalla viikolla rippijuhlia kodeissanne. Ja teitä, jotka järjestitte ylioppilasjuhlat tai muut valmistujaisjuhlat nuorillenne kesäkuun alussa. Mitä kaikkea onkaan juhlia varten pitänyt muistaa, mistä kaikesta huolehtia ja niin toimia, että juhlasta tulee ikimuistoinen nuoren ja perheen elämässä. Olette myös lähettäneet kutsut heille, joiden toivotte tulevan rippijuhliin. Ja pian sitten tiedätte, ketkä sinne pääsevät ja ketkä eivät. Tekstissämme juhlavertauksen kertoo Jeesus itse. Ja perinteisen tulkinnan mukaan kutsujalla tarkoitetaan Jumalaa. Hän on se rikas mies, joka ensimmäisenä kutsui Israelin kansan. Vanhassa testamentissa Sakariaan kirjassa sanotaan muun muassa Israelille: "Te olette minun kansani ja minä olen teidän Jumalanne." Sitä, millä perusteella Jumala valitsi Israelin, emme tiedä. Niin vain on ollut ja niin on edelleen. Tekstin mukaan kutsu ei kuitenkaan tahtonut kelvata kutsutuille. He suorastaan julkeasti hylkäsivät sen. Yksi sanoi: "Minä ostin pellon ja käyn nyt sitä katsomassa. Mikä tyhjä veruke, lapsikin ymmärtää, että jos aikoo ostaa maata tai tavaraa, se pitää tarkastaa ennen ostamista. Kyllä härätkin on tarkastettava ennen kuin ne ostaa ja niillä alkaa kyntää." Vaimon ottamisesta eli avioliittoon menemisestä juutalaisessa laissa oli monenlaisia säädöksiä. Yksi oli sellainen, että jos mies meni naimisiin, hänen ei vuoteen tarvinnut mennä sotaväkeen eikä sotaan. Hieno säädös, joka voisi olla voimassa Suomessakin. Minä nimittäin solmin avioliiton juuri asevelvollisuusaikanani 1965 ja lomaa sain 4 vuorokautta. Avioliiton tähden kutsusta kieltäytyminen ei kuitenkaan ollut riittävä syy, koska tekstissä sanotaan: "Isäntä vihastui." Voi olla, että tulevista rippijuhlistakin voi puuttua joku, jota sinne hartaasti odotettiin. Ja te järjestäjät pahoitatte mielenne. Toivottavasti näin ei käy. Jumalan kutsun hylkäämisen seuraukset taas ovat mitä vakavimmat. Ovi taivaan kotiin sulkeutuu. Vertauksen mukaan Israelin kansa siis kieltäytyi ottamasta vastaan Jumalan kutsua, ja siksi Jumala kääntyi muiden kansojen puoleen. Palvelija sai käskyn: "Mene teille ja aitovierille ja pakota heitä tulemaan." Me tunnemme tämän käskyn lähetyskäskynä. Riparilla opetellaan. Jeesuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, ja siksi hän sanoo opetuslapsille: "Menkää ja tehkää
kaikki kansat minun opetuslapsekseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä olen käskenyt teidän pitää. Israelin kansan kieltäytyminen sen johdosta meille suomalaisillekin avautui pääsy taivaan kotiin Jumalan valmistamiin juhliin. No nyt sitten kysyn, miten me suomalaiset ja tänään me pälkäneläiset olemme suhtautuneet ja suhtaudumme Jumalan kutsuun pelastaa meidät synnin, kuoleman ja pahan vallasta ja antaa syntimme anteeksi Jeesuksen uhrikuoleman tähden. Otammeko sen niin vakavasti kuin kutsun arvo vaatisi? Lähden vastaamaan ensin positiivisesti, vaikka tiedän, että nykyisin eletään hyvin kirkkokielteisessä ilmapiirissä. Kirkkomme vanhan perinteen mukaan vanhemmat ovat vieneet lapsensa kasteille, kuten teidätkin, rakkaat riparilaiset, 15 vuotta sitten. Eivät he ajatelleet silloin, että päättäkö lapsi itse, kun tulee siihen ikään, vaan halusivat antaa lapselle sen turvan, mikä meille pyhässä kasteessa on luvattu. Syntien anteeksi antamuksen ja paikan taivaan kodissa. Teille nuorille on nimetty myöskin kummit, jotka kulkevat teidän rinnallanne elämän matkalla. Hieno asia. Kumpa joku kummi olisi täällä kirkossakin tänään, että voitaisiin kiittää. Kasteen liitosta, jonka Jumala on solminut meidän suomalaisten kristittyjen kanssa lapsena, saamme siis tänään kiittää ja iloita, ja se on voimassa elämämme loppuun asti Jumalan puolelta. Sen perusteella hän aina puhuttelee meitä sanalla rakas lapseni, rakas lapseni, elimme sitten miten tahansa. Ja sitten siihen reaaliaikaan, mitä me Suomessa ja kristillisessä kirkossa nykyään elämme, ja miten me nykyihmiset uskomme siihen Kristukseen, jolta olemme kasteessa saaneet Jumalan lapsen nimen. Nyt tässä puheessa heijastuu ehkä vähän se, että elän hyvin lähellä Kehä Kolmosta ja sitä Helsingin seutua. Vanhana pappina ei voi muuta kuin hämmästellä ja pahoittaa mielensä, kun tarkastelee kirkon tilannetta sillä suunnalla ja vaikkapa Hyvinkäälläkin. Siellä hyvän Jumalan juhlakutsusta kieltäytyviä on yhä suurempi joukko. Vanhemmat, jotka kuuluvat kirkkoon, mutta eivät vie lastaan kasteelle. Nuoret, jotka eivät solmi kirkollista tai muutakaan avioliittoa. Ja yhä useampi 20-30-vuotias, joka eroaa kirkosta. Löytyykö tällaiseen samoja syitä kuin mitä tekstissämme on? Mielestäni löytyy. Pellon omistaminen edustaa taloudellista hyvinvointia. Korkea elintaso täällä Suomessa johtaa ajatukset helposti pois hengellisistä asioista. Rahan ja tavaran tavoittelu ja omistaminen antaa väärän turvallisuuden tunteen, missä Jumalaa ei tarvita. Härkien omistaminen,
viittaa ihmiseen, joka on kiireinen, kuten nykyajan ihminen on. Kutsu tulee sopimattomaan aikaan. Hän voisi vastata ehkä myönteisesti joskus myöhemmin, mutta ei vielä. Tähän hetkeksi pysähdyn, sillä tämä ajatus on hyvin vaarallinen. Sen on itse paholainen keksinyt ja sillä se on saanut monet ihmiset joukkoonsa. Kun nuori esimerkiksi rippikoulussa kuulee Jumalan puhuvan hänelle omassa tunnossaan, paholainen kuiskaa, ota kutsu vastaan, mutta myöhemmin. Kun varttuneet nuoret suunnittelevat perheen perustamista, silloin paholainen kuiskaa, hyvä ajatus luottaa Jumalaan, mutta tosissaan vasta myöhemmin, kun olot vakaantuvat. Keski-ikäisillä on sitten tuo työ ja elämän kiire, joka estää kutsun kuulemistakin. Ei ole aikaa kirkkoon. Ja vaikka meillä vanhenevilla ihmisillä, kuten minullakin, on runsaasti aikaa, ei meillekään ole helppoa kuulla Jumalan kutsua, saati sitten suostua ottamaan sitä vastaan. Mielellään sitä siirretään myöhempään. On niin monenlaista harrastusta ja menoa, ja mikä sitten vielä, kuulo ei enää ole oikein hyvä, ja liikkuminen on rajoitettu. Raamattu antaa tähän meille hyvin selkeän ohjeen, erityisesti teille nuorille. Muista luojaasi nuoruudessasi, ennen kuin pahat päivät tulevat ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova, nämä eivät minua miellytä. Rakkaat sanan kuulijat, Jumalan kutsun kuuleminen ja sen vastaanottaminen on elämämme tärkein ja kallisarvoisin asia, kuten rippikoulussa sanottiin tai sanotaan. Siksi se ei saisi kenenkään kohdalla mennä ohi mistään syystä. Ei siitäkään syystä, ystävä, että ajattelet, minä olen elänyt elämäni niin, etten enää ole sen kutsun arvoinen. Kutsu pelastukseen tässä evankeliumitekstissä kuuluu niillekin, jotka tuntevat olevansa jo hukkumassa tämän maailman menoon. Tuttu hengellinen laulu kuuluu. Niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus ois. Hän ei ketään luotansa sulje, eikä karkoita yhtään pois. Ja alemma vieläkin tulla, hän tahtois jo sielläken, on tunnolla haavoitetulla, hänet korjaisi talteen. Jumala on antanut meille kasteen lahjan,
Raamatun mukaan hän synnyttää itse uskon Kristukseen sanansa kautta. Ollaan siis rohkeasti kuulemassa puhetta Jeesuksesta Kristuksesta ja turvaamassa hänen ristin kuolemaansa ja ylösnousemiseensa elämämme kaikkina päivinä.